Volvo-malliston Kaunotar V60 tuli markkinoille vuonna 2012. Tässä muotovaliossa yhdistyy hyvin käytännöllisyys, urheilullisuus ja seksikkyys, joista viimeinen on kyllä sovinnaiselle Volvolle hyvin yllättävää. Näkyvyyden puolesta tämä V60 pärjää XC60:lle siltä osin, että molemmissa on reilun kokoiset sivupeilit ja mitkään sivupilarit eivät estä näkyvyyttä eteen, mutta takaikkunan osalta näkyvyys jää kyllä aika ohkaiseksi sivuksi tässä V60:ssä. Tavaratilaa löytyy 430 litraa ja laajennus tapahtuu näppärästi kolmessa osassa, kuten XC60:ssäkin. Ja lisäksi myös tästä V60:stä löytyy nuo kääntyvät niskatuet. Jos vertaa XC60, niin tässä V60 on kyllä vähemmän tilaa tarjolla ja ehdottomasti sen takia, koska korkeutta on autossa vähemmän. Erityisesti tilaa leikkaantuu auton muotoilun takia, koska tämä takaosa on sen verran viisto, että korkeamman tavaran tai esimerkiksi ison koiran kuljettaminen kärsii, mutta eihän tämä mikään kartano Volvo olekaan.